tervetuloa takaisin. Jälleen kerran me vedämme viimeisen sellaisen aivan oikean kentän ennen vastusta, niin tuosta aavepaikasta. Tämän paikan nimi olikin aavepolku. Aivan joku alkaa aukuttelemaan. Paras aikakin on 3:09. Aivan oikein. Tämä on vähän pitkähkömpi sitten. Tämä on pitempi kuin muut. Niin. Illan magialla on kyllä ollut niin sisustamisessa aika paljon rahaa. Tämä on niin. Täällä on hienoja tällaisia niin esineitä, pianoja aivan hirviä. Katsokaa ne noin. Tämä on miljonääri, koska hän parastaa rahoja roofesi täältä. Tuo oli kyllä epäreilua. Niin on magian kuva. Oi oi. Piiritellä. Siis pitää auttaa vähän. Mm. Ei ihan saatu elkkua, mutta tai ei sitä olisi tarvinnutkaan. Ei niin. Meillä on jo tarpeeksi. Tuossa on niillä magian luuta. Luultavasti. Apu on aika hyvä tasapainottelemaan noiden luutien päällä. Tämä vaan hyppää niiden päälle ja fluff! Fluff! Ja hän pysyy siinä. Eikä edes näytä olevan vaikea. Me päästiin tänne vihreän sopan keskukseen. Mitähän tuo jotain törkyä on? Aku sai elämän, ei se haittaa. Ainakaan Akun mielestä hänen mielestään varmaan kiva, kun hän sai lisää elämää. Tämä musiikki on myös aika karmiva. Frankensteinin myrkyjä. Aivan. Oi, hän tippui sen läpi. No ei se. Ei se haittaa. Ei se haittaa. Päinvastoin. Mitä vain hyötyä. Ehkä. Nuo piikkipallot ovat aika kiehtovia. Ne ovat ärsyttäviä. Niin ne heiluvat. Ne menevät myös alas. Oi. Se pisti Akua suoraan silmään. Aivan suoraan silmään. Voitte katsoa, jos ette aivan nähneet. Voitte katsoa sen hidastuksen. Niin, te voitte sen katsoa. Me emme voikaan sitä nyt aivan heti katsoa. No, niin sieltä tulee noin. Viimeksi jos me Akua silmään, oli kohtalokas isku. Frankensteinin hirviö näyttää olevan suoraan kello 12. No, jees. No, nyt päästiin. Siinä on tuollainen lentävä bokseri. Missä se minua? Mummo! Tulee! Kääntyy ympäri. Hyvä tuollainen lattialuukko. Salari. Ja täältä sai piirtelyä. Aivan Akusta tuli voittamaton. Eikä häntä yhtään haittaa, vaikka törmäisikin noihin. Checkpointtui. Noin. Hullu mummo, hullu mummo, kenkä missä paljon kirjoja on. Ja täällä on jonkin sortin kirjasto. Hirveän paljon. Miten se ikinä sanoo, että kaikki on otettu? Ylipäätään saisi luettua. Niin. Aika iso paikka tämä kyllä olla. Olla iso paikka tämä hänen kartanonsa. Pompitaan oikein sen katolla. Ja nyt mennään savuviipusta läpi. Eihän koko eläintä annaa kuulua. Nämä on aina lepakkoja. Lepakko kohtaa tätä.
sieltä tulee luuta. Kellon välistä tulee luuta. Luuta kello 12. Noin. Voi, se on virtelön ja pääsin vielä siitä niin. Noin. Hullu mummo. Hullu mummo taas. Noin. Ja päästiin kenttäkin läpi joo. Huhuu. Hyvä, hyvä. Päästiin kenttä läpi. Niin, ja kiinnostuksen vuoksi voimme näyttää vastuksen nimen. Niin, ja te tiedätte kyllä vastuksen nimen, mutta voimme näyttää mitäs... Kentän nimen. Niin. Varmaan joku Milla Magian Headcenter, kun Headquarterista ei mikään nyt onkaan. Mikä vastaus Milla Magian kupoli? Aivan. Ja näkemiin. Näkemiin.